Pirjo, minkä takia sinä äänestäisit Akia? Akia sen takia, kun Aki on reilu kaveri. Ja on ihan oikeasti silleen meidän asialla. Aki kuitenkin on sellainen, joka ajattelee vanhempia ihmisiä, siis vanhuksia, se ajattelee lapsia, se ajattelee yrittäjiä. Se on kiinnostunut oikeasti asiasta. Minulle on muodostunut hänestä hyvä kuva nuoresta iästään huolimatta. Hänellä on hyvä kokemus jo politiikan alalta, eli hän tuntee niin sanotusti politiikan infrastruktuurin hyvin ja pystyy siellä toimimaan aivan valmiina ihmisenä. Niin, minkä takia näkisit, että Aki olisi hyvä edustaja tuonne Arkadianmäelle? No, Aki useita vuosia tunteneena voin suositella hänen valintaansa. Nuoresta iästä huolimatta hän on ollut hyvin aktiivinen politiikassa ja ennen kaikkea tällä hetkellä tarvitaan nuoria, mutta kuitenkin kokeneita henkilöitä. Minkä takia sinun mielestäsi Aki olisi hyvä kansanedustaja? No, Aki on nuori ja hyvin asioista perillä oleva ja varmasti on perehtynyt näihin keskustan aatteisiin. No, Aki on minusta ihan, minä luulen, että Aki, kun minä en ole puolueihminen, mihinkään puolueeseen en kuulu enkä ole, vaan minulla on semmoinen käsitys, Aki voisi olla semmoinen poika, joka hoitaa kainuulaisten asioita yli puoluerajojen. Se on meidän oma hyrysalmelainen poika. Aki Karjalainen on hyrysalmelainen yrittäjä, pyörittää tätä meidän kuulua Vonka-hiekkaa leirintäaluetta, jossa on hienot hiekkarannat. Eli mehän viime kesänä Aki saatiin tänne Hyrylle ja kannattaa Akia äänestää kaikkien hyrysalmelaisten ja myös yläkainuulaisten ja mitä ne on nämä eteläkainuulaiset. Ja kuka sille saa ääniä antaa, niin vaikka nukkuissa saa äänestää. Ei me ääni hukkaan silloinkaan. Kansanedustajan yksi tärkein työkaluhan on puhuminen, esiintyminen ja toisaalta tuommoinen hyvinvointi syntyy työn ja yrittämisen kautta. Aki on toimittajana tottunut esiintymään, jatkuvaan esiintymiseen ja se on hyvä avu kansanedustajan työssä. Työkalu on tosiaankin puhuminen ja esiintyminen. Myöskin jonkunlainen kielitaito on aina eduksi, varsinkin englannin kielen taito. Pitäisi jopa välttämättömänä kansanedustajan työssä. Nykyään se on hyvin pitkälle kanssakäymistä Euroopan tasolla ja tuolla kansainvälisellä tasolla hyvinkin paljon. Ja myöskin suomalainen hyvinvointi, sehän on perustunut aina työhön ja tekemiseen ja yrittämiseen. Ja Aki tietysti on Hyrysalmella leirintäalueen ja matkailuyrittäjänä, niin tuntee myöskin tätä yrityspuolta, joka on myöskin kansanedustajan työssä niin hyvinkin tärkeää, että tuntee kentän toimintoja. Hän on myöskin tuossa toimittajan työssään niin tutustunut hyvin laajasti ainakin Kainuun maakuntaan ja tuntee tässä mielessä hyvin tätä kenttää ja ihmisiä, niiden ajatuksia. Ja minusta hänellä oli hyvät edellytykset olisi menestyä kansanedustajana. Niin, Ismo, minkä takia sinä äänestäisit Akia nyt kevään eduskuntavaaleissa? No, minä äänestän Akia sen takia, että hän reilusti ajaa kainuulaisten etuja ja kainuulaisten asioita. Mä oon ihan riittävästi nähnyt näitä muita kainuulaisia edustajia, joita ei oikeastaan nämä peruka-asiat kiinnosta. Että sen takia minä äänestän Akia. Tämä on rehellinen mies Kainuun puolesta. Rehellinen mies Kainuun puolesta ja hän välittää myös kainuulaisista metsäpeuroista, niin se riittää mulle. Äänestäisin Akia, koska Aki on ihmisläheinen, helposti lähestyttävä, nuori sekä hän on aika kokenut jo tällä politiikan saralla iästään huolimatta. Että uskoisin, että Aki on kyllä valmiina Kainuun puolesta. Näkisitkö, että nyt Kainuussa olisi tilausta tällaiselle nuorelle, nimenomaan nuorelle kansanedustajalle? No totta kai. Ja kyllähän täällä, kun mikä tilanne tälläkin hetkellä on, että mitä Kajaanin opettajakoulutuslaitokselle esimerkiksi on käynyt ja muuta vastaavaa, että vaatisi nimenomaan sellaista nuorten näkökulmaa sinne eduskuntaan. Että kun sitä ei valitettavasti tämmöisiä isompia asioita ei voi paikallisesti päättää, niin sitten täytyy tehdä niitä päätöksiä siellä vähän korkeammalla tasolla ja se olisi kyllä hyvä paikka Akille.
Karjalaisen Aki on rehti, avoin ja asiallinen mies, kielitaitoinen ja esiintymiskykyinen. Itse teen vaalityötä useamman ehdokkaan hyväksi ja toivon keskustalle kaikkinensa hyvää menestystä. Akihan on aktiivinen, reipas, innostunut vaikuttaja Kainuussa ja minun mielestä Akilla on sillä tavalla terve piirre, että hänellä on selkeä näkemys siitä, että koko Kainuu pitää asuttuna. No, minusta Aki on ihminen, joka tykkää ihmisistä. Ennen kaikkea mä oon arvostanut Akissa sitä, että hän uskaltaa tulla meitä ihmisiä lähelle arvoon asemaan katsomatta. Ja me ollaan niinku miehet, naiset, lapset, kaikki niinku sama-arvoisia ja samanveroisia Akille. Mä oon huomannut sen, että hän lähestyy meitä ja me uskalletaan lähestyä Akia. No, minä olen Akin tuntenut jo pidemmältä ajalta ja minusta Aki on nuoreksi mieheksi silleensä tolokku ajamaan asioita ja onhan hänellä sitten niin kokemusta paljon jo. Voi kehua tätä, jos Kainuusta pitää kerran hyviä ehdokkaita olla, niin tässä on ainakin hyvä näin Oulun päästä katsottuna näin. Vaikka meillä Oulussahan on nämä omat, mutta Kainuussakin pitää mennä hyviä keskustalaisia läpi. Hyvä. Minun mielestä Aki on semmoinen kajalilainen, luotettava ja rehellinen. No minä näkisin, että Aki on semmoinen oma-aloitteinen ja tietoa hakeva, että hänellä on hyvä koulutus ja hyvä kielitaito, mutta myös se on taito, että osaa ja on halua hakea tietoa. Hänhän on oikein semmoinen unelmaväpy. Harmi vaan, että mulla ei ole tyttöä. Kajaani ja Kainuu tarvitsee asiantuntijaeduskuntaa. Ja Aki on minun mielestäni niin kuin täydellinen ehdokas siinäkin mielessä, että hän on erittäin avoin, vilpitön, mutta myös sitten osaa puolustaa omaa näkemystänsä ja kantaansa asiantuntevasti. No mun mielestä ainakin sillä lailla, että kun Akilla on tosiaan vuosien kokemus jo eduskuntatyöstä ja europarlamentista myös kokemusta ja hirveän hyvä kielitaito useimmalla kielellä, niin minusta hän on aivan valmis kansanedustajaksi täältä Kainuusta. Aki on nuori, näyttänyt jo, että hän pystyy päätöksiä tekemään ja on ollut tuolla Arkadianmäellä jo avustamassa ja ollut myös Brysselissä avustamassa europarlamentaarikkoja, että hänellä on jo kokemustakin asiaan. Nuoria. Me haluamme, että nuoret ottaa vastuun omasta elämästä ja yhteiskunnasta ja he päättävät omasta tulevaisuudestaan. Sen takia olen nuoren taakse lähteneet, että hänessä on potentiaalia. Minä äänestän siksi Akia, että nyt on uusien muutosten, uusien tuulien aika. Nyt on meillä Suomessa ja täällä Kainuussa niin pantava uudet miehet remmiin. Nyt on katsottava pitkälle tulevaisuuteen jo seuraavien vaalien ylikin. Aki on niitä nuoria, järkeviä kainuulaisia, joka ajaa meidän kaikkien yhteisiä asioita. Minkä takia sun mielestä Aki olisi hyvä kansanedustaja? Aki on ollut mun ystävä jo monta vuotta ja nuorta verta kaivataan mukaan. Aki on huipputyyppi ja Aki on paras valinta. No Aki on ihmisenä semmoinen, että se on aidosti kiinnostunut asioista. Se haluaa ihan oikeasti selvittää asioita. Ja Aki on semmoinen, sillä on positiivisessa mielessä älyttömän utelias luonne ja se edesauttaa näissä asioissa tosi paljon. Aki on älyttömän sosiaalinen ihminen, sillä on valtavan hyvät verkostot tässä vaiheessa jo olemassa. Ja Aki on semmoinen tyyppi, joka tutustuu helposti ihmisiin ja Akiin on helppo tutustua. Sanotaan, mitä Aki ei ole. Aki ei ole joo-joo-mies, eli Aki uskaltaa olla omaa mieltä asioista. Ja se myöskin perustelee omat näkemyksensä, se ei mene valtavirran mukana. Ja Aki ihan varmasti siellä eduskunnassa, kun se tulee työskentelemään, niin ei tule 4 vuotta tuppisuna istumaan. Aki uskaltaa aukaista suunsa niin ryhmässä kuin siellä isossa salissakin. Kerran nyt tuli televisiosta asiaa. Emme me Kainuuseen valojen sammuttajaa odota. Me tarvitsemme valojen sytyttäjän.